Joo, minä lähden nyt mökiltä hakemaan Manilta pilikkivehkit. Kaira ainakin, ja on siellä ainakin yksi pilikki, niin tässä on alaa, kun niitä iskukoukkuja pitää kanssa jossain vaiheessa hommata ja laitella niitä tuohon ja näin pois päin. Huomenna tosiaan töihin sitten ja työhomma. Ja heikka, tässä tänne ei tullut nyt se, mitä minä sitä videosta puhuin, niin tänne ei se henkilö tullutkaan, niin katsotaan, mikäpä se sitten tullut, mutta jossain vaiheessa se tullut sitten se jatko-osa. Mihinkä video se nyt ei ollut mihinkään, mitä sitä nyt arvaltiin, Petri Nykortti ja sun muita, niin ei ole mitään semmoisiin liity juttu. Se on toinen juttu. Pääs katto posti tuossa samalla. Tähän kanssa joku muuta kysyy, että kun se pikkutakki, minkä minä tilasin siltä vitu IP:stä, että onko se hiätakki, niin enkä tätä vittu hiätakkia Kiinasta. Sitten kun hiävaatteet ostatte, mikä on semmoisen liikkeessä tieten, niin että saa vittu testattua saatana. Eihän se edes pukutakki ollut, kun se on semmonen, mikä se on nyt nimeltään. Vittu. No niin. Nyt meillä on siinä toukkia. Sokaa. Toukkia on tuossa muutama purkki. Mä lähden nyt kotiin. Mulla on tuolla pilikkiä ja kairaa on ja iskukoukkua löytyy. Joo, siinäpä meillä alkaa olla valaaminen. Siinä meillä iskukoukut löytyy. Pilikit. Tuossa sain tuommoisen pilikin. Ja tuossa ostin tuommoisen. Näillä pestetään alakkuja. Sitten otetaan toukkia tuolta mukaan. Toukat ja kaira otetaan pihalta ja lähdetään koettelemaan. Tuosta kootin vittu yhdestä reiästä. Tässä minä vittu melko keskellä. Tuossa on ollut ainakaan syvä kuin vittu metri saatana. Mutta on täällä niin saatanan kylmä, että tällä sitten helvettiin täällä. Täällä on vittu 27 pakkanen. Nyt. Minä kun tuohon tän reijän, niin piti juoksemalla juosta vittuun tätä tuonne rantaan, kun hirvee paake. Tuolla näkyy semmonen viiru oikein meni tuota jäätä pitkin. Vittu halakkeen, saatana tämä jää. Niin onkohan tämä kuitenkaan ihan turvallinen? Kun se virta mennä, että virittääkö sitä kuitenkin tässäkin sen verran, että tuntuu elävän tuo jää sen verran, että tuota niinköhän vittu pettää olla. Kyllä tuossa jäätä on. Ei tuossa nyt mikään ole, että kyllä sinä nyt jo 6 senttistä on, mutta saattako se silti vittu halakkele ja en tiedä. Mutta ei teillä kyllä ihan nyt ole kalastuskeli. On niin saatanan kyllä. Joo, se Himalajan Pertti sanoo aikana, että silloin kun on pakkasta sinne 28 hujakoilla, niin ne kannattaa tehdä nuotio, niin se lämmittää vähän. Ei tässä oikein pilikkimistäkään tullut mitään tässä kelissä, niin sitten pitää paistella makkarata. Sittenpä paistellaan makkarat tuossa ja näin nykkästi. Lämäntä laittaa sillä potut jo kiehumman. Vähän makkarata tuosta ja pottuja saatana. Ehkäpä sillä kaupungissa takapihalle tulet. Minähän on tässä niemen kereessä ihan jokin mennä tuossa takaa. Vieläpä sitä ollaan nuotiolla. On raahallista. Ei hirveesti niinku
ylimeräisiä ääniä kulku. Nuotio on paakevua. Mukavasti lämmittää, katso hei. No mä annan Korpelan makkarat. Ne on hyviä. Tässä nuotiot, iltanuotiot ja saana lämmätti. Tuossa sitten sen jälkeen vähän pottuja ja makkaran vartta nuomari ja sitten lämmitellään sauna tuossa ja vähän kun tuo ilma laahtuu, niin sitten kato ottaa uudestaan noita pilikkihommia. Nää voidaan olla tuossa laaluntalevyllä. Oi, oi, nuotion poika, Himalajan Pertti jo aikoinaan. Nuotion rakenti Peukalo Liisa, vitun Peukalo Liisa, saatana. Peukalo Liisa, lalalalalalala. Mutta lopetellaan tämä päivä näihin kuviin ja näihin hienoihin tunteisiin.